Mahtuisiko lähettää lihapulloa rehtori? En todellakaan. Mut se on pikkupila. Toi on ihan huumorintajuinen jätkä kuitenkin. Jep. Come on. Mikä on pahinta, mitä voisi tapahtua? Lopeta se syöminen! Tyhmä läski! Sitä ei kuulu syödä! Tajuatko ne? Tää on sota! Noniin. Terkkari täällä hei. Jos nyt kuitenkin kaikki rauhoituttais ja otetaan ne housut pois, niin katsotaan sitten. Muuten siihen matikan kokeissa. Eikö meillä ole hyppytunnit seuraavaksi niin? Onko tää pahinta, mitä voisi tapahtua? No, on tää aika paha kyllä. Tää on ehkä pahinta. Ehkä. Tai no en tiedä. Niin, kyllä mä varmaan pari juttua keksisin. Muistatteko silloin, kun heitettiin sitä keittäjää kivellä? Niin. No joo, mutta onhan tää nyt kuitenkin aika kova sotkuja sille. Mutta aika paljon niitä ruumiitakin. No sekin vielä. Pitäisikö lähteä ennen kuin ne poliisit tullut? Joo. Joo.